Tulet sellaiseksi, mihin kiinnität huomiosi. Jos et itse valitse, millaisille ajatuksille ja kuville altistat itsesi, joku muu tekee sen puolestasi. On uskomatonta, kuinka ajankohtainen tämä lainaus tänä päivänä on. Stoalaisuus tarjoaa monia periaatteita ja käytännön ohjeita, jotka voivat auttaa henkilöä, joka on ahdistunut jatkuvasta informaation ja uutisten tulvasta ja tuntee itsensä kenties koukuttuneeksi sosiaaliseen mediaan. Tässä on muutamia tapoja, joilla stoalainen filosofia voi olla juuri sinulle avuksi. Kontrollin erottaminen. Erottelu kontrollin alla olevien ja kontrolloimattomien asioiden välillä. Ymmärrä, että et voi hallita kaikkea, mitä sosiaalisessa mediassa tai uutisissa tapahtuu. Voit kuitenkin hallita reaktioitasi näihin asioihin. Keskity siihen, mikä on omassa hallinnassasi. Omat ajatuksesi, tulkintasi asioista ja käyttäytymisesi. Sinulla on aina mahdollisuus olla vailla mielipidettä. Ei ole koskaan tarpeen kiihtyä tai vaivata sieluasi asioilla, joita et voi hallita. Nämä asiat eivät kaipaa arvosteluasi. Jätä ne rauhaan. Mielen rauhan säilyttäminen. Stoalainen periaate. Mielen rauhan ylläpitäminen. Harjoita itsereflektointia. Pidä taukoja sosiaalisesta mediasta ja uutisista ja käytä tämä aika meditaatioon, hengitysharjoituksiin sekä luonnossa kävelemiseen. Negatiivinen visualisointi. Kuvittele säännöllisesti, millaista elämäsi olisi ilman sosiaalista mediaa ja uutisia. Tämä harjoitus auttaa arvostamaan nykyhetkeä ja vähentää riippuvuutta ulkoisista ärsykkeistä. Itsetutkiskelu ja itsekuri. Arvioi päivittäin, kuinka paljon aikaa käytät sosiaaliseen mediaan ja uutisiin. Aseta itsellesi rajoituksia ja pidä niistä kiinni. Kirjoita ylös, miten viettämäsi aika vaikuttaa mielialaasi ja hyvinvointiisi. Älä huijaa itseäsi. Hyveiden harjoittaminen. Stoalaiset hyveet. Viisaus, rohkeus, oikeudenmukaisuus ja itsehillintä. Käytä aikaa kehittääksesi itseäsi lukemalla kirjoja, jotka tarjoavat syvällistä tietoa ja viisautta. Rohkeus. Ole rohkea ja vähennä sosiaalisen median käyttöä, vaikka se tuntuisikin aluksi vaikealta. Laita älylaitteesi äänettömälle. Et ole velvollinen olemaan kaikkien tavoitettavissa kaiken aikaa. Oikeudenmukaisuus. Kohtele itseäsi ja muita oikeudenmukaisesti. Älä vertaa itseäsi jatkuvasti muihin sosiaalisessa mediassa. Äläkä kuluta mieltäsi jatkuvasti tuomitsemalla muita. Itsehillintä. Harjoita itsehillintää ja aseta selkeitä rajoja sosiaalisen median käytölle. Ennen kaikkea mieti, miksi selaan jälleen sosiaalista mediaa. Mitä tästä saan? Miksi olen täällä? Edistääkö tämä päivälleni asettamia tavoitteita ja kehittääkö tämä minun ja läheisteni hyvinvointia? Vai olenko tavan orja? Muista, että stoalaisuus painottaa tarkoituksenmukaista toimintaa. Ei satunnaisia tekoja, ei mitään, mikä ei perustu syvempiin periaatteisiin. Fokus ja prioriteetit. Keskittyminen tärkeisiin asioihin ja prioriteettien asettaminen. Määritä, mitkä asiat ovat todella tärkeitä elämässäsi. Käytä aikaasi ja energiaasi näiden asioiden edistämiseen sen sijaan, että hukkuisit jatkuvaan uutisvirtaan ja sosiaalisen median päivityksiin.
muiden ihmisten hyväksyminen sellaisina kuin he ovat. Hyväksy, että sosiaalisessa mediassa esitetty kuva ihmisistä on usein kiillotettu versio todellisuudesta. Älä anna sen vaikuttaa omaan itsetuntoosi tai onnellisuuteesi. Älä myöskään hae muiden hyväksyntää tai jatkuvasti selittele itseäsi. Riittää, että itse tiedät, miksi teet, mitä teet ja miten sen teet. On typerää yrittää paeta toisten virheitä. Ne ovat väistämättömiä. Yritä vain paeta omiasi. Mielen rauhan ja tyyneyden kehittäminen. Tyyneys ja mielen rauha. Harjoita päivittäin stoalaisia meditaatioharjoituksia, kuten aamuisin ja iltaisin tapahtuvaa pohdiskelua. Kysy itseltäsi, mikä on tärkeää ja mikä on turhaa huolta. Ei ole tärkeää, mitä sinulle tapahtuu, vaan miten reagoit siihen. Näiden periaatteiden ja käytäntöjen avulla stoalaisuus voi tarjota sinulle voimakkaita työkaluja, jotka auttavat vähentämään sosiaalisen median ja uutistulvan aiheuttamaa ahdistusta ja parantamaan elämänlaatua keskittymällä siihen, mikä on todella tärkeää ja hallittavissa. Tulevilla videoilla tulemme käymään tarkemmin läpi työkaluja, jotka auttavat kehittämään mielen reaktiota erilaisissa tilanteissa.